aivosairauksiin kuuluu paitsi aivojen elimelliset sairaudet, kuten aivoverenkiertohäiriöt, Parkinsonin tauti, dementia ja myös monet psykiatriset sairaudet. Monissa näistä aivojen rakenne kärsii ja aivosoluja menetetään. Ja kun näin käy, aivosolut eivät uusiudu. Miten aivoja voi kuntouttaa? Perinteinen ajattelu lähtee siitä, että harjoitetaan toistoilla menetettyä toimintaa. Sen lisäksi viime aikoina olemme pohtineet, voisiko tätä edesauttaa kiihdyttämällä aivojen aktiivisuutta ylipäätään. Ja musiikin kuuntelu on oiva keino tämän päämäärän tavoittamiseksi. Musiikki aiheuttaa hyvin laaja-alaisen aivojen aktivaation ja tutkimuksessa on todettu, että näin käy myös paitsi terveillä koehenkilöillä, niin myös potilailla. Aivoinfarktipotilaat toipuvat kielellisen muistihäiriön jälkeen paremmin kuunneltua musiikkia. Heidän tarkkaavuutensa kohdistuu paremmin, heidän mielialansa paranee, heillä on vähemmän sekavuutta. Parkinson-potilaat kävelevät paremmin, jos harjoitus tahdistetaan musiikkiin. Dementiapotilaat suoriutuvat muistitehtävissä paremmin, he muistavat lauletun tekstin paremmin kuin puhutun. Heidän käytöshäiriönsä, mielialansa, elämänlaatunsa paranee. Kaiken kaikkiaan musiikki aktivoi ihmisen aivoissa olevaa palkitsemisjärjestelmää, joka aiheuttaa voimakkaan positiivisen tuntemuksen ja näin ollen mielimusiikin kuuntelu on oiva keino vauhdittaa aivojen luontaisia korjausmekanismeja.